Tervetuloa Palvelukeskus Sotehki-podcastiin ja tänään teillä toimii taas juontajina Jan Markus ja Timo. Ja tänään 3. jaksossa ja meidän 2 viimeisessä jaksossa meillä on erikoisvieras, meidän punaisen tiimin fysioterapeutti. Aleksandra. Kiitos, että tulit paikalle. Kiitos, että sain tulla. Joo. Haluaisitko sä vähän esitellä itseäsi tähän alkuun? Joo, mä oon tosiaan Aleksandra, oon 24-vuotias ja opiskelen nyt toista vuotta fysioterapeutiksi täällä. Oon alun perin kotoisin Vihdistä, mutta oon siinä matkan varrella käynyt Jyväskylässä, Lappeenrannassa pyörähtää. Jyväskylässä mä opiskelin vuoden verran hierojaksi ja oon sitten niinku hierojana työskennellytkin sen jälkeen. Ja sitten kävin Lappeenrannassa kokeilemaan vähän sairaanhoitaja-opintoja, mutta ne ei ollut ihan oma juttu, niin päädyin sitten tänne Poriin opiskelemaan. Että olen tosiaan tuossa kansainvälisen linjalla. Joo. No mitä sä oot tykännyt noista opinnoista? Olen kyllä tykännyt tosi paljon, että on ihan oma ala ja sitten justiinsa niinku noi hieroja-opinnot, niinku hieroja-opintoihin niinku semmoinen semmoinen niinku luonnollinen jatkumo, niin se on ihan. Oletko tykännyt siitä kansainvälisestä luokasta? On, siis mä oon ihan superiloinen, että mä valitsin just sen kansainvälisen linjan, että meillä on ihan todella hyvä niinku luokkahenki meidän porukassa ja se on ollut tosi kiva. On se vähän haastavaa tietenkin opiskella englanniksi, mutta se on ihan kiva ja tuo ihan hyvät niinku mahdollisuudet lähteä sitten ulkomaillekin töihin. Kuinka kauan ne kestää ne fysioterapeutin opinnot? Se on kans toi 3,5 vuotta. Joo, eli 210 opintopistettä. Joo. Kyllä. No, Selvä. Se oli semmoinen pieni esittely. No, sitten Timo loisi vähän kysymyksiä Aleksandralta tähän alkuun. Jep, eli nopeat kyssärit osio taas. Eli 5 kysymystä. Mikäs on Aleksandran lempiruoka? No sushi. Oho, sushi. Sushi. Mikäs on lempijuomaa? Inkivääri-olut. Oho. Wow. Aika kova. Lempielokuva kautta TV-sarja? Game of Thrones. Se on kyllä tosi hyvä elokuva mun mielestä. Kyllä. Entä lempiartisti tai yhtye? No mä tykkään Beatlesista. Okei, mikä lemppari Beatles? Lemppari siis henkilö sieltä. Niin. Varmaan John Lennon. Oho. Entäs luetko paljon kirjoja? Mikä sun lempikirja on? Kyllä mä jonkun verran luen, mutta mun täytyy sanoa, että mun lempikirja on Tuntematon sotilas. Se on oikeasti tosi hyvä. Sä oot vähän sit vanha sielu, jos Beatles ja lempi yhtye ja lempikirjaa Tuntematon sotilas. Kyllä. Kyllä. No, Tee mitään. Kiva kuulla. Kiva. Hauskat. Vähän yllättävät. Kyllä. Joo, mennäänkö sitten tänään? Mennään tämän päivän aiheeseen. Ja mikäs meidän aihe on? Aleksandra, haluatko kertoa, mikä meidän aihe on? Joo, meidän aiheena on nämä kuntotestit, mitkä mä teille pidin tuossa viikko sitten. Ja sitten vähän hyvinvoinnistakin olisi ilmeisesti tarkoitus puhua. Kyllä. Mitäs teille, varsinkin tuollainen fysioterapeutti-opiskelijalle, mitä hyvinvointi meinaa sulle? No mulle ehkä henkilökohtaisesti niin se on just se niin liikkuminen, hyvin nukkuminen ja se, että syö hyvin. Kyllä. No entäs Timo? No tälleen sosionominen tulee ehkä mielenterveys mieleen tosta, mutta siihen nyt vaikuttaa tosi paljon liikunta ja ruokarytmit ja Kyllä. no ei välttämättä ne rytmit niin paljon, mutta ruokailu, ravinto ja nukkuminen totta kai. Totta. Entäs tulee sairaanhoitajana? Niin, no itselle ehkä sanotaanko, että unihygienia, sitten ruokailurytmit ja sitten liikunta. Mikä on unihygienia? No se on vähän niinku meinaa, että niinku Niin, no se on vähän niinku semmoista, tiedätkö, että laittaako älypuhelimet pois nukkumaan menoa ja onko huone viileä ja mitä on syönyt ennen nukkumista niin, että syökö raskaasti ennen nukkumaan menoa ja käyttääkö kofeiinia tai jotain tämmöisiä? Kaikki tämmöiset ja sitten just, että tekeekö jotain hirveän jännittävää ennen nukkumaan menoa. Ja esim. Mitä? No, katsoo vaikka jonkun Rambo-elokuvan tai jotain muuta. Sitten sä oot ihan siellä sängyssä vaan. Niin, no sitä just. Että semmoinen, sitä se unihygienia. Joo, okei. Kiitos paljon. Vähän uusi termi itsellä ainakin. Joo. Kyllä mä hygienistä siis tiedän jotain, mutta... Niin, mutta unihygienia. Niin se on vähän... En ole siis kuullut ennen. Se on tosi tärkeää.
jos on vähänkin. Joo, ja kyllä mä nyt noita niinku asioita on silleen miettinyt just Niin. puhelimen käyttöön. Joo, mutta se oli ehkä terminä vähän tämmönen. Käytätkö paljon puhelinta ennen nukkumaan? No, ehkä hiukan liikaa, että tarvitsisi vähän himmata. Että No, se on ehkä vähän ongelma. Mulla oli yksi semmoinen kohtako elämässä, että mä pystyin sitä vähän hillittämään. Että pidin aina, että tunti ennen nukkumaan minä en käyttänyt lainkaan mitään älyjuttuja, mutta nyt se on taas vähän lipsahtanut, että tulee käytettyä. Mutta silleen se vähän menee vaikea, koko elämä oli täydellinen. Niin, se on vähän joka osa-alueelle, kaikki. Että no, se on vaan elämää, ei se monempaa, mutta tarvitsisi kyllä ottaa itteen niskasta kiinni taas. Mutta pitää myös muistaa olla armollinen itselleen. Se on, ja sit se on melkein tärkein asia siinä unihygieniassa, että ei stressaa, jos sä rupeat liikaa stressaamaan noita kaikkia asioita, että katsoinko mä sinistä valoa ja onko mä syönyt liian raskaasti ja onko mä juonut kofeiinia ja kaikkein, sitten se stressi itsessään, niin se on varmaan isoin tekijä, mikä vaikeuttaa sitä nukkumista. Kyllä. Mutta ei se enempää unihygieniasta. Niin, mennään. No mutta mun mielestä toi vähän liittyy kaikkeen. No liittyy. Se on kyllä se uni on. Se on kyllä itsellä ainakin tosi tärkeää. Joo. Ja just se stressitasojen pienennys. Kyllä. Mutta siihen ehkä tulee se liikunta. Kyllä se... mitä teille liikunta on? Niin, no mitä liikuntamuotoja niin tulee tehtyä itse. No mitä sä itse teet? No kuntosalilla käyntiin ja lenkkeilyä. Ja... Eikö sä jotain jalkapalloakin harrastaa? No joo, tulee talvisin futsali, tulee pelattua ja niin päin pois. Että sitten tarvitsisi lähteä nyt ensi toukokuussa juoksemaan maratonia. Oho. Siihen on vähän pikkasen reenailtu. Katsotaan vähän, että... No kyllä mulla ainakin luottaa äijä, että se menee. No kyllä mäkin luotan itteeni. Kyllä. No mitäs meidän fysioterapeuttiopiskelijalle, mitäs liikuntamuotoja sä tykkäät? No mulla on kans toi kuntosali, siellä käyn aika aktiivisesti. Sitten on lenkkeily, tykkään käydä juoksulenkeillä jonkun verran. Ja sit mulla on tällainen uusimpana harrastuksena tää Krav Maga. Se on ihan, niinku, oon hurahtanut siihen, että se on ihan niinku heittämällä mun niinku suosikkiurheilumuoto tällä hetkellä. Ja sit jos tulee käytyä vähän höntsäilee brassijujutsuukin. Ja sitten on myös ratsastus. Sitä on harrastanut semmoista 15 vuotta. Ei tule enää niin aktiivisesti siellä käytyä. Oliko se jotain esteratsastusta vai kilpa? Joo, enemmän niinku esteratsastusta. Joo. Se on aika kova laji. Se on kyllä. Itse en kyllä uskaltaisi. Mä oon joskus pienää ratsastanut. Tipuin sen hevosen selästä. Oho. Sen jälkeen en ole varmaan oikein uskaltanut. Sattuko? En mä muista. Vai oliko se poni? Niin, totta kun mä olin pieni. Niin, mä ajattelin, että... En mä muista. No. Joku se oli semmonen, millä oli häntä ja 4 jalkaa. Niin, ja pää. Tai kavio. Niin. No kai niin jalatkin. No, mitäs liikuntamuotoja sä, Timo? No mä käyn kans kuntosalilla ja... Siis vähän niinku jääkin, että mulla on vähän tuo aerobinen, eli niinku just lenkkeily ja tämmönen on jäänyt vähän pienemmälle. Eteen. Niin, mutta sä sit taas kävelet paljon. Joo, totta. Mä kyllä kävelen kaikkiin työpaikkoihin, kauppaa. No sinne salille mä kävelen, niin ei tarvi siellä hirveästi mitään juoksumattoa tai muuta. Se on muuten hyvä vinkki. Mä tein joskus sitä. En ole vähän aikaa tehnyt, mutta mä juoksin salille ja sitten reenasin siellä ja juoksin kotiin takaisin sieltä. Kova. Mutta kävelyhän on oikeasti niinku aika aliarvostettu liikuntamuoto. Että sehän on oikeasti niinku tosi hyvä ja niinku pelkästään niinku kävelymisellä pystyy tosi paljon niinku parantaa omaa niinku kestävyyttäkin. Ja kaikkia niveliä ja polvia ja jalkalihaksia. Kyllä. Se on jukun. Ja helposti sitä niinku miettii, että niinku liikunnasta tulee mieleen, että sun pitää mennä jonnekin kuntosalille tai harrastaa jotain liikuntaa. Vaikka oikeasti sillä, että sä niinku jokapäiväisessä elämässä pystyt tekemään jotain pieniä liikunnallisia juttuja. Esimerkiksi kävely. Niin sä niinku huomaamatta treenaa tai teet jotain liikuntaa. Ja siinä liikkumisessa niinku ehkä just se avainasia on just se, että kun sun ei ole pakko niinku mennä salille, kun se on ehkä vähän semmoinen yleinen käsitys, että kuntosalilla pitäisi käydä, vaan se niinku avainasia on siinä se, että sä löydät itselle sen niinku parhaimman liikunnan muodon ja sen, että mitä sä oikeasti tykkäät tehdä. Jep. Salille lähteminen voi olla tosi iso kynnys. Niin joo. Tai kyllä mullakin oli niinku alkuun. Niin. En mä meinannut lähteä sinne. Niin sen takia kannattaa aloittaa sillä, mitä haluaa tehdä.
Niinpä. Ja kävely on kaikista helpoin. Mutta sitä ei kyllä kannata ainakaan miettiä, että salille menemisessäkin, että joku siellä kattoisi tai mitään semmoista, tai että tarvii olla tietyn väriset jumppavaatteet tai tietyn merkkiset tai mitään muuta. Että se kannattaa unohtaa. Että... Joo, menee vaan sen itsestäkin. Niinpä. Ei mieti muita. Mutta ei se ole niin helppoa sitten sekään. Niin, se on kyllä ihan totta. Pystyy ymmärtämään kyllä senkin. Mutta juteltaisiko vähän niistä meidän kuntotesteistä? Joo. Joo, sä voisit vähän avata, että mitä me tehtiin ja miksi me tehtiin. Ja... Joo, mä vähän otin 2 semmoista erilaista testipattereista niitä testejä. Ja kerroks mä nyt niinku ihan, että... Joo, kerro vaan, niistä. niin kuin näet parhaaksi. Joo, eli meillä oli ihan ensimmäisenä, mitä tehtiin, niin oli toi niinku ylävartalon dynaaminen toistotesti, eli siinä oli just tarkoituksena, että on niinku käsipainot ja lähdetään sitten tälleen nostelemaan niitä. Ja ne oli, anteeksi mä keskeytän, minkä kokoiset tai kiloset ne oli? 10 kilon. Joo, miehillä on se suositeltava, että on se 10 kilon painot siinä. Entä naisilla? Olisikohan naisilla ollut 5 kiloa. Joo. Ja siinä on tosiaan tarkoitus testaa niinku just noita niinku ylävartalon ojentajalihasten voimaa ja sitten kanssa vähän niinku niskahartiaseudun lihaksistoa kanssa. Ja tässä kun nyt katsoo noita Timon tuloksia, niin sä sait vasemmalla kädellä 27 toistoa ja oikealla kädellä 29. Ja täältä nyt jos katsotaan näitä viitearvoja, niin se menisi tonne erinomaiseen kuntoluokkaan kuitenkin, että tulisi 5 sieltä. Komia. Kyllä. Varmaan kun mä oon oikea kätinä, niin sen takia se on niinku vahvempi puoli. Niin, se on yleensä joo. Sitten Jan Markuksella, niin sä sait vasemmalla sekä oikealla 30 toistoa. Ja se on nyt niinku reilusti yli ton, niinku, kun jos on niinku enemmän kuin 26 tai 26 on se alaraja, että sä pääset siihen niinku 5 luokkaan, niin toi on jo niinku kanssa siis tosi hyvä. Eli no oli mullakin nyt melkein reilusti enemmän, ettei se varmaan tarvitsisi sille erikseen sanoa. Mutta joo, anteeksi, jatka vaan. Joo. Kyllä. Sitten meillä oli seuraavana vuorossa noi vatsalihasliikkeet. Ja siinähän tosiaan tarkoituksen se, että niinku mitataan vartalon koukistojen niinku sitä dynaamista voimaa ja kestävyyttä kanssa. Ja Timo sulla, niin sä sait 34 toistoa. Ja täältä kun katsotaan taas viitearvoja, niin menee tuonne 3 kuntoluokkaa. Okei, eli tippunut vähän. Mutta Ei, se oli mut tosi siis- väsyttävä ei, mut siis- se ensimmäinen liike. Niin näissä vatsalihaksissa tämä 3 kuntoluokka on niinku ihan siis niinku hyvä. Okei. No hyvä. Mikä on niinku maksimi? No tuossa testissä, mitä me tehtiin, niin siinä oli se 50 oli se ihan maksimi, mitä siinä sai tehdä. Et tietenkin toi aina vähän vaihtelee siitä, että minkälainen testipatteri on niinku kyseessä, noi viitearvot kanssa, mutta joo. Se on hyvä. Joo. Ja Jan Markuksella oli 50, eli se on, voisi sanoa, että niinku erinomainen. Mä vähän säästelen niihin viimeisiin testeihin. Niin. Mm. Sitten meillä oli tämä vartalon eteen taivutus, eli meillä oli semmoinen hieno, jos muistatte se laatikko siinä, jossa oli sitten mittanauhat, niin sillä on just niinku tarkoitus mitata sitä, että kuinka hyvä liikkuvuus sulla on esimerkiksi selkärangassa, kuinka pitkälle, niinku, kuinka joustavat sun lihakset on ja niin edespäin. Ja oliko siinä vähän takareisienkin venyvyydellä kyllä. tekemistä? Jengi varmaan muistaa se ala-aste, että kun siellä piti tehdä sillä sitä koulupenkkiä vasta tälleen. Ainakin meillä oli. Mä en muista. Meillä oli ainakin. Se oli aika hyvin sä muistat. Se oli ihan kauheat. Mulla on tosi hyvä muisti. Joo. Tai siis sitä on niinku tutkittu mulla, että mulla on jotenkin erityisen hyvä muisti. Muistaakseni. Mut joo, jatka vaan. Joo, mä en tiedä, muistitko sä just sitä, näitä. että sanoit äsken, että muistaakseni? Niin vähän. Erittäin hyvä muisti muistaakseni. Ei, mulla tutkitaan siis ADHDta, niin, niin mä ehkä muistan, mutta mä en vaan löyä sitä muistoa. Aivan. Koska mun aivot on niin epäorganisoidut. No, ihan hyvin sä silti pärjäät. Kiitos. No ammattikorkeakoulussa mä oon. Hyvä Timo. Kyllä. Kiitos oikein. Ei mitään. Mut joo, tosiaan siis tässä eteen taivutuksessa, niin siinä on siis 3 yritystä.
että aina jokaisella niin kuin kerralla pitäisi vähän pystyä parantaa sitä. Niin sä sait ensimmäisellä kerralla niin 32 senttimetriä. Ja mitä se tarkoittaa? Hyvä vai huonoa? No, tullaan siihen kohtaan. Hyvä, okei. Okay. Joo. Okay. Toisella kerralla 36 ja se viimeinen yritys oli 39, että sulla lähti ihan niinku selkeästi paranee siinä se. Niin, siinä kun tekee, niin venyy. Ja täältä kun katsellaan vähän näitä viitearvoja tohon noin. Aika hyvät kuulostaa. 39 senttiä. Aika pitkä. Kyllä hyvin veny. Mä oon venytellyt kotona. Niin, just näitä alaselän lihaksia, että pystyy kurottaa pidemmälle. Tarvitsisi itsekin ottaa rutiiniin taas, venytellä. No mä oon aloittanut nyt salilla käymään silleen, että mä teen alkuun niinku jonkun pyöräilyn tai... Mä just puhuin, että mä en tee sitä aerobista, mutta nyt mä oon alkanut semmoisen pienen lämmittelypyöräily ja sit jalkojen venytykset ja sit mä teen mun jalkatreeniä. Silloin kun en skippaa jalkoja, niin oon alkanut tekemään tämmöstä ja kyllä huomaa heti, että melkein menee spagaatiin. Joo. Kannattaako muuten ennen voimareeniä niin venytellä? Mun mielestä on ehkä vähän. No en mä tiedä, oliko se nyt mikään maailman voimakkain treeni. Mut yleensäkin, mikäs? No ehkä semmonen niin kuin, rento venyttely. Niin kuin, ja aktiivinen niin kuin verryyttely, niin se on niin kuin tehokkaampaa ja ehkä se enemmän niin kuin vammoja. Niin. Et voi just tehdä vähän silleen niin kuin venytyksiä, esimerkiksi tekee niin kuin, vähän semmoista, niin kuin jos sä vaikka lonkankoukista venyttelet, niin teet vähän semmoista niin kuin pumppaavaa liikettä siinä, että tuot niin kuin liikettä mukaan niihin venytyksiin. Niin, justiinsa. Tämmöisiä. Niin, ja jos tekee niin semmoiset ehkä lyhyet venytykset, että se on just joku niin maksimissaan 7 sekuntia venyy, että muuten jos sit niin venyttelee oikeasti tai vaikka niin minuutin samaa kohtaa, niin se vie vähän sitä niin tehoa pois siitä lihaksesta, että ei ole ehkä niin räjähtävyyttä. Tai... Niin, silloin mä oon ymmärtänyt. Niin sitä mä tarkoitinkin. Joo, mutta tässä tosiaan niin 33 senttimetriä pitäisi saada niin teidän ikäisten henkilöiden niin taivutettua, niin se meni aika hyvin siihen verrattuna. Sai mitä piti. Ja sitten Jan Markuksella, niin sulla oli ensimmäinen yritys 37,5 senttiä, toisella 41 ja kolmannella 41. Että se ei niinku ihan hirveästi lähtenyt siitä silleen paranee tai niin radikaalisti mitä Timolla. Mä säästelin siinäkin vähän alkuun. Se on epäreilu, kun toi kumminkin mua 10 kertaa isompi. Että sä niinku yletät pelkästään siitä, niin sulla on kyllä jalatkin pidemmät, että sulla on pidempi matka periaatteessa. Niin. No joo, mä olin väärässä. Mikäs meidän seuraava liike oli? Muistaaks Jan Markus? En kyllä muista. Seuraava oli sitten tää selän sivutaivutus, eli jos muistatte, kun olitte sitä seinää vasten ja sitten taivuttaa sivulle. Tussil piirtää jalkoja. Joo, just se. Niin siinähän tarkoituksena on se, että se niinku liike mittaa just se lantion ja sitten lanne. Se oli muuten permanentti tussi. Onko sulla vieläkin tatuoinnit siitä? Hyvä. Muistan aina, kuinka pitkällä mä venin. Niin tosiaan mittaa siis lanne ja rintarangan niinku kokonaisliikelaajuutta siinä, että kuinka hyvin pystyy just niinku, kuinka liikkuva on. Ja kato taas. Sulla oli tosiaan Timo niin vasemmalle puolelle niin 21 senttiä ja oikealle 22. Ja odottakaas, kun mä täältä kaivan taas nämä viitearvot täältä gallerian kätköistä. Se on muuten aika hyvä. Tottunut niinku kerää pulloja. Se on muuten hyvää liikuntaa muutenkin. Se on kyllä. Ulkoilmassa. Kyllä. Vähän raitista ilmaa. Ja kaverien kanssa. Ja vähän pelastaa luontoa. Ja sit saa hiukan taskurahaakin. Niin. Se on oikeesti tosi hyvä harrastus. Kyllä. Siinä tulee semmoista karkea ja hienomotorisia taitoja. Sormien nostolla. Niin, sormien näppäriä. Sitten pitää varoa jotain likaa tai jotain, jos roskiksesta ottaa. Niin, esim. Totta. Joo, mutta se on kyllä. Samanlainen marjastaminenkin on. Niin, no ehkä se on parempi esimerkki. Niin, ehkä. Mutta sitä ei voi tehdä ympäri vuoden. No ei voikaan kyllä. Paitsi jos lähtee jokin toiseen maahan. Niin, en osaa sanoa kyllä. Onks muualla maassa, kerätäänkö muualla marjoja niin paljon kuin Suomessa? En mä tiedä, onko siellä semmosia metsiä, missä kasvaa. Mut kyllä Hollannista tulee ainakin paljon. No totta, joo. Mut onko kai sielläkin viileä? Niin. En tiedä. Anteeksi, mistä sä puhuit?
Niin, tosiaan, nämä viitearvot, niin näillä sun tuloksilla niin sä pääsisit tuohon niinku 2. terveyskuntoluokkaan. Oho, vähän huono. Et siinä on se alarajana on se 19,8–22,7 senttiä, mitä pitäisi päästä siinä. Eli pitäisi vähän venytä lisää noita kylkiä. Kyllä. Ja Jan Markuksella oli sitten vasemmalla puolella 31 senttiä ja oikealla 26,5. Ja tuossa on niinku ihan selkeä ero noiden numeroiden välillä, mutta sulla oli ollut justiinsa niinku jotain. Niin, mulla on tuolla selkäpuolella vähän niin jotain. sen huomaa tässä justiinsa, että miten niinku rajoittunut se liikkuvuus on siinä, Joo, se on, siinä oikealla puolella. se on jotenkin kyllä. Ja katsotaas. Täytyy johonkin kiropraktikolle tai fysioterapeutille mennä. Vähän katsoa. Tai lääkäri. Niin, no on sekin. Mutta sulla on kuitenkin, että noilla tuloksilla niin sä pääsit ihan tuohon niinku parhaan päälle tuohon 3. kuntaluokkaan tässä näin. Et sinänsä niinku kuitenkin. Niin, mutta ehkä se huolestuttavampi on se ero niiden välillä. Se on vähän semmoinen erikoinen kyllä. No, tai en mä tiedä huolestuttavampi, mutta siitä heti näkee sen, että jossain on joku ongelma. Niin joku, juu. Periaatteessa ihan hyvät tehtiin nämä testit. Niin, no oikein hyvät. Sitten meillä oli seuraavaksi tämä 8-juoksu, eli siinä pistettiin 10 metriä päähän toisestaan niin kuin tämmöiset tötsät, ja siinä oli tarkoitus sitten ehtiä juosta niin kuin semmoinen 8 tosiaan Mulla meni vähän ympäri. pelleä. Menikö? No meni se vähän. No joo. Ja sitten piti katsoa, just, että kuinka nopeasti sä pystyt sen juosta, niin sulla, ja siinä oli tosiaan myös tällä, että oli 2 yritystä, ja toisella piti vähän yrittää sit niinku parantaa niitä. Niin toi Timon ensimmäinen, niin sulla meni 8,32 sekuntia, ja toisella sä kyllä paransit aika hyvin, niin se oli 8,4 sekuntia. Oho, selkeä parannus. Kyllä. Katsotaan sitten taas, että mihin kuntoluokkaan pääset. Ei tarvitse katsoa. 2. kuntoluokkaa. Mä säästelin vielä tässäkin kohtaa. Kyllä. Sitten Jan Markuksella, sulla oli ensimmäisellä niin 5,9 sekuntia. Se on aika nopea jo. Mutta silloin pidemmät askeleet, ne ei ole reilu. Mulla on sitten enemmän painoakin. Niin, sitten sulla meni toisella kierroksella meni ehkä vähän hitaammin, se oli 5,52 sekuntia. Mistä se kertoo? No, en nyt osaa oikein sanoa, että mistä se silleen kertoo, että kyllähän toi niinku aika hyvä suoritus on, että Joo, on. sillä pääsee kans tuohon 3. kuntoluokkaan. Ja 3 on maksimi. Joo, näissä testeissä joo. Et jos on niinku 6,9 eteenpäin, niin pääsee siihen. Joo. Et Timo voisi sitten vähän käydä enemmän juoksemassa. No mä en oo sitä just en harrasta. Kyllä. Sitten, niin ja unohdin vielä sanoa tuosta juoksusta sen, että se tosiaan niinku mittaa kestävyyttä ja sitä niinku anaerobista tehokkuutta. Ja sä just sanoit, että sä et ole niinku hirveästi aerobista liikuntaa tehnyt kanssa. Niin. Tein ja ehkä himas jotain. Sitten meillä oli ton niinku olkapäitten ja kaulan liikkuvuustestitkin, mitkä tehtiin. Ja siinä tosiaan niinku arvioidaan sitä kaularangan ja niinku alaosan ja rintarangan yläosan sekä niinku olkanivelten liikkuvuutta. Ja katsotaas. Ai niin se oli tää. Niin tästä tänne. On kyllä niskat vähän kipeät. Ei varmaan enää menisi. Ei kyllä. Käytiin tänään ottaa vähän turpaa. Jujitsussa siis. Käytiin jujitsussa. Jujutsussa. Sulla oli Timo kyllä tosi hyvä se liikkuvuus siinä, että sä pääsit tuohon, niinku, sait 5 tai 10 pistettä siitä, olisiko se ollut joku 9 pistettä, ja sitten pääsit sillä tuohon 5. kuntoluokkaan. Wow. Mulla on hyvä liikkuvuus. Sulla on kyllä. Mutta mä oon huono liikkumaan. Niin, no mut liikkuvuus voi silti olla hyvä. Onko sulla mitään ylitaipuvuutta nivelissä ollenkaan? Ei, itse asiassa mulla oli taipuvuutta. Okei, no. Niinku oikeesti. Siis No mulla tämän on perusteella ei ainakaan. tosi jäykät paikat. Mut varmaan kun mä oon se ninja, niin siitä on jotain hyötyä ollut. Sitten Kyllä. Jaana Markus, sulle tuli, sä pääsit tuohon 4. kuntoluokkaan, että sulla oli ihan pikkasen vähän jäykkyyttä siinä, mutta se voi just johtua siitä sun vaivasta, mikä sulla on ollut siellä selässä kanssa, että sulla tuli semmoiset niinku 7 pistettä siitä. Niin. Mutta toi on kuitenkin
Ei, niinku mitään, ei mitään hälyttävää ainakaan niinku kummankaan liikkuvuudessa todellakaan. Et on ihan hyvä. Joo, se on hyvä semmoinen asia, mihin tarvitsisi itse panostaa, kun puhuttiin tuossa alkuun tuosta hyvinvoinnista. Niin Venyttely. Venyttely ja verryttely ja tämmöiseen tarvitsisi panostaa. Kyllä. No se parantaa aika paljon elämänlaatua, kun ei tunnu niin pahalle koko ajan. Kaikkia sattuu. Niin, ja veri kiertää paremmin. Ja... Kyllä. Mut sitten meillä oli vielä viimeisenä testinä, niin oli toi tasapaino, eli se pääsitte vähän yhdellä jalalla seisomaan, ja siinähän on tosiaan tarkoitus niinku arvioida ton, niinku, että miten sä pystyt hallita sun vartalon, niinku, tai vartaloa pystyasennossa, kun sulla on vähän niinku pienempi se tukipinta-ala siinä. Ja siinä oli tosiaan maksimi 60 sekuntia, mitä pitäisi, niinku, tai kuinka kauan sitä pitää tehdä. Ja te kummatkin pysyitte sen 60 sekuntia, että se on tosi hyvä, että ei ole niinku ainakaan mitään suurempaa ongelmaa sit siinä tasapainossa. Joo, kummatkin pääsitte tuohon 3. kuntoluokkaan. Hyvä. Hyvä. Ja se on suurin piirtein niinku 80% ihmisistä saa yleensä tuon. Me ollaan top 80% ihmisistä. Jep. Kyllä. Kova. Suomen parhaat. Ja oliko siinä ne? Joo, siinä oli tosiaan niinku testit, kaikki nuo testit, ja niillähän niinku noi yleisesti, että miksi näitä kuntotestejä tehdään, niin siinä on se, että pystytään vähän arvioida sitä niinku fyysistä kuntoa ja antaa vähän niinku yksilöllistä tietoa siitä, että niinku, mitä vaikka voisi lähteä parantaa, että jos haluaa vaikka alkaa treenaa jotain, että mitä sun kannattaisi treenaa. Sittenhän noista saa tosi paljon niinku selvyyttä siitä, että mikä sun vaikka terveydentila on, että voidaan jopa niinku, ei nyt ennustaa, mutta niin ehkä miettiä, että niin jotain voi olla osviittaa johonkin. Voidaan alkaa ennaltaehkäisemään. Niin. Esimerkiksi Jan Markukselta löytyi se eroavaisuus siinä venymisessä. Joo, täytyy se siihen panostaa ja vähän selvittelee. Niin. Esimerkiksi nuo liikkuvuustestaukset on niin urheilijoille tosi tärkeää tehdä. En tiedä, miksi osoitit mua, mutta ehkä enemmän tonne päin urheilijoille. No. Joo. Kyllä. Mitä sä mieltä oot näistä kuntotestien pätevyydestä ja tämmöisestä niin kuin yleisellä tasolla? Kyllä noin mun mielestä niin kuin yleisesti on niin kuin aika päteviä. Et se on sitten justiinsa, että kanssa mikä siinä on, että jokaiselle pitäisi niin kuin pystyä valita tavallaan se omanlainen testipatteri, että kaikki ei välttämättä, niin kuin se ei päde kaikkiin. Niinpä, juu. Että just urheilijoille omat ja työikäisille omat. Että nääkin oli ehkä enemmän mitä mä tein, että oli just silleen työikäisten kuntotestejä, että katsotaan vähän, että... Juu. Mutta semmoinen me haluttiinkin semmoinen yleispätevä eikä liian mitään spesifiä. Niin, liian, että oikein huippu-urheilijoille tehtävää. Että oli hyvä tämmöinen. No mitä sul jäi fiiliksiä siitä kuntotesteistä? Ne oli yllättävän niin kun ne teki täysillä, niin kyllä niissäkin hengästyi. Varsinkin kun tehtiin niitä 10 kilo käsipainolla toistoja ja niitä, niin kyllä niissä sai itsensä. Joo, mulla tuli ainakin se mieleen, että yllättävän huonossa kunnossa. No en mä nyt huonossa kunnossa ole, mutta niinku luulin, että olisi parempi. Niin. Ei, mutta kyllähän sä sait niinku tosi hyviä tuloksia silleen. Joo, niin. No voi olla. En nyt sanoisi, että se nyt niinku huonossa kunnossa on. Että tiettyjä osa-alueita on, että mitä voisi niinku lähteä niin, nyt just sitä, että nyt ainakin tietää, että mihin kannattaa. Ehkä se aerobinen kunto ja keskittyy siihen. Kyllä. Niinpä. Kyllä, se on ihan juuri näin. Kyllä. Kyllä. Mitäs onks meillä nyt tästä näistä... Hyvinvoinnista muuta. Niin, hyvinvoinnista muuta sanottavaa. Ei kai. Ei kai juurikaan enempää. Että... Niin, tässä tuli aika hyvin kaikkea kyllä. Kyllä. Kiitos kun vedit meille testit ja... Hei, ilo oli minun puolellani. Olit tuommoisena melkein valmiina ammattilaisena. Niin, no sinne nyt on vielä matkaa, mutta... No ei paljon. Milloin meidät valmistuu? Jaa, kuule. Olisi tässä varmaan vielä 2,5 vuotta jäljellä. Eikö ensin vasta toisena vuonna? Niin. Entä Jan Markus? Varmaan 25 keväällä. Eli vähän, niin. Joo. Kyllä. Mäkään en tiedä vielä milloin valmistuu. Mulla tuli muuten mieleen noista kun puhuttiin vielä tuosta hyvinvoinnista hiukan, että kun nykyään hirveästi puhutaan kaikista lisäravinteista sun muista, niin mitä mieltä sä oot? Onko se, kun nykyään menee tuolla kaupassa, niin siellä on proteiinipatukoita, siellä on vitamiineja, siellä on
palautusjuomaa ja kaikkea. Ja BCAAta niin, ja BCAA, kreatiineja ja kaikki. Niin. mitä Mitä mieltä lie. sä oot niinku yleisesti, että onko se niinku, Onko ne huuhaata niin, tai et enemmänkin, että vai liian hifistelyä? niin, että tarviiko, että jos aloittaa jonkun kuntoilun tai urheilun tai muuta, niin tarviiko käydä hakemassa sieltä korikaupalla tavaraa vai? Itse kyllä sanoisin, että ei tarvi, että niinku proteiinilisätkin joo, ne on hyviä, mutta se, että jos sä niinku oikeasti syöt terveellisesti ja niinku riittävästi just niinku terveellistä ruokaa ja tällaista niinku proteiinipitoista ruokaa, niin et sä niinku oikeasti niinku proteiinilisiä sillä välttämättä tarvii. Sitten tietenkin, että jos sä niinku urheilet tosi paljon, niin sittenhän se voi niinku olla hyvä, että jos sulla on varsinkin tarkoituksen kasvattaa lihasmassaa, niin niinku tukemaan sitä. Mutta kyllä nyt niinku vitamiineja on aina hyvä ottaa, Niin. varsinkin siis D-vitamiinihan on Suomessa niinku, tai suomalaisille tosi tärkeää, kun me sitä aika huonosti talvella saadaan, kun täällä on niin pimeätä. Niistä saa siis auringosta. Että sehän olisi se hyvä. Ja niinku, niin, Et ei ne nyt niinku huuhaata ole, mutta niinku, ei ne niin. nyt ihan siis välttämättömiä ole niinku lisäravinteet tai kreatiinit tämmöiset näin. Niin. Että Mut siinä niinku, on menty vähän ehkä liian hifistelypuolella Kyllä. yleisellä tasolla. Niin, tai sitten, että se on enemmän niinku sit, kun sä oot käynyt vaikka 2 vuotta kuntosalilla, niin ehkä sit sä voit alkaa katsomaan niitä. Niin vähän. Niin. Että se on ehkä se. Mutta ei niitä ikinä siis tarvii, ole pakko, niin. pakollista. Ei todellakaan. Juu. Et se on ihan muutama prosentti, mitä sillä on vaikutusta siihen, jos sitäkään. Tärkeintä on ehkä säännöllisyys mun mielestä. Niin. Kyllä. Ja se just se ruokailurytmit ja Niin. unihygieniat sun muuta. Ja se, että niinku sen sijaan, että menee niinku ostamaan niitä, koska kuitenkin nuo lisäravinteetkin on aika niinku hintavia, niin se, että sen sijaan, että sä käyt ostamaan niitä, niin panostaa siihen ruoan laatuun, niin se on niinku Kyllä. se kaikkein tärkein siinä. Kyllä. Sitä mä vähän. Mutta oli ihan kiva kuulla asiantuntijalta tämmöistä. Kyllä. Mut joo, meillä taitaa olla näistä kuntotesteistä aika lailla suurimmat jutut juteltu. Ja me luvattiin loppuun pitää tämmönen pieni Q&A. Ja meillä on täällä nyt muutama kysymyskin. Sä voisit, Timo, sieltä reippaana. Joo. Tämä ensimmäinen kysymys on ehkä vähän latautunut. Tai... On se vähän passiivis-aggressiivinen ehkä. Niin, passiivisaksena on aika hyvä sana. Tämä kuuluu siis näin, että onko soteekki niin huono harkkapaikka kuin kaikki kertoo? Tuo on aika kyllä. Siihen on ladattu aika paljon. Jep, hyökkäävä. On aika. Tai siinä oletetaan, että kaikki kertoo Niin. semmoista. Ootko sä itse kuullut, että kaikki kertoisi semmoista? En mä ainakaan ikinä kuullut. Mulla on tähän ihan hyvä, että mä siis, no jos niinku rehellisesti voin sanoa, että mulla oli siis tosi negatiivinen asenne silleen ennen kuin mä tulin sotekkiin. Just sen takia, koska tuolla kuuluu silleen, että ihmiset puhuu vähän jotain niinku negatiivista tästä. Niistä oli jäänyt itsellekin siitä, että no, että katsoo nyt millainen sit on. Mutta siis mä oon yllättynyt tosi positiivisesti, että mä oon oikeasti tykännyt soteekista ihan älyttömän paljon. Ja mua niinku itteeni harmittaa, että niinku kuuntelija niinku usko niitä, ketkä niinku puhuu siitä pahaa. Että niinku, et se on vaan, että pitää tulla niinku itse kokea se asia, niin sitten niinku Se on vähän omasta asenteesta kiinni ja henkilöstä. Että... Kyllä. Et siis tuolla sotekissa on ihan niinku huippuporukka ollut. No meillä ainakin ja noi palvelutkin niinku itse tykkään siis ihan todella paljon niistä. Et sanoisin tähän, että ei todellakaan ole siis niinku... Ja kyllä ne ihan työntekijät, esihenkilöt, niin kyllä ne on ihan tosi hyviä tyyppejä mun mielestä. On ja reiluja ja kannustavia. On kannustavia semmosia. Juu, kannattaa olla semmoinen tietty heittäytyminen, kun on näissä soteekki-jutuissa mukana, niin Kyllä. on paljon mukavampaa. On. Ei liian vakavi mieli. Kyllä. No, sitten toiseen kysymykseen. Joo, toiseen kysymykseen. Eli tämä oli tarkoitettu mulle ja Timolle. Kyllä. Eli 2 hyvää ja 2 huonoa asiaa toisistamme. Mä en ole ihan hirveästi valmistautunut tähän, mutta... En mäkään. Sanotaanko vaikka Johan Markuksesta hyvät puolet? Sano aika huonot, niin sitten hyvät jää niin viimeksi. No toi on yksi huonosta puolista. Aina tolleen niin hyökkää päälle, kun mä yritän sanoa jotain. Ai. No ei, et sä oikeesti. No ei mulla oikeastaan ole huonoja puolia. Huonot puolet. Miten voi keksiä tuommoisesta henkilöstä huonoja puolia? Niin. No, kyllä niin varmaan. No sano 2 hyvää sitten. No hyviä tulee 2. Toikin on aika vaikea rajata 2. No. Sä oot, mun mielestä sä oot niinku luotettava tiimin jäsen. Ja tosi hauska. Kyllä. Nyt olisi sitten niinku mun vuoro vai? Kyllä. Joo. Joo, nyt on sun vuoro. Selvä.
Saanko mä nyt sanoa ne? Sano vaan. No, kiitos. No, 2 hyvää asiaa. No, sä oot välillä hauska. 75% ajasta sä oot hauska. No se on ihan hyvä. Sitten toinen hyvä asia. No, sä oot ainakin semmonen joustava. Vai pitäisikö sun sanoa ne huonot asiat eka? En mä sano huonoa, kun ei sus oo. No. Toinen oli, että sä oot joustava. Se on toinen. Kiitos. Asia. Kiitos Jan Markus. Ei mitään. No, sitten seuraava kysymys. Tämä on meidän 3. kysymys. Mikä on paras juttu Sotekissa? Voidaan vaikka Aleksandralta ottaa sieltä. Mun mielestä kyllä noi palvelut on. Palvelut. Palvelut. Eli mitä on palvelut? Niin, nämä just sen niinku kamupalvelut, että käydään just sen niinku vanhainkodissa vanhusten kanssa. Mä tykkään tosi paljon siitä. Joo. Palvelukeskus Soteki podcast. Entä Jan Markus? Mun täytyy kyllä sanoa, että mä itse olen eniten kiinnostunut noista PETE-testeistä. Okei. Se oli mun mielestä. Mitä on PETE-testi? No siis se on tämmöinen... Testataan petejä. Se on näille vapaa-palokunnassa. Niin, sopimuspalokuntalaisille. Niin, sopimuspalokuntalaisille tehtäviä kuntotestejä. Eli ja sit siitä saa joku savusukeltamiseen jotain. Niin, saa luvan. Niin, eikö se sillä mene? Joo, että siinä on myös niinku 1–5 se kuntotaulukko, että aina niinku pitäisi saada vähintään siihen 3. kuntoluokkaan niinku jokaisesta, että sä pystyt harjoittamaan sitä savusukeltamista. Joo, ja mehän oltiin Aleksandran kanssa eilen tekemässä ne testit. Joo. Ja mä en taaskaan ollut siellä. Ne oli aika raskaat. Oli. Mutta kummallakin meni ihan hyvin. Niin, ihan suhteellisen hyvin. Joo. Mä en kyllä ehkä ihan savusukeltamaan pääsis, mutta... Ei sun tarvikaan. Niin. Ja 4. kysymys. Haluatko sä lukea se? Joo. Millaisia podijaksoja on suunnitteilla kautta tulossa? Pääseekö podin vieraana juttelemaan valitusta aiheesta? Mä voin vastata tuohon. Eli tää meidän Sotekki loppuu nyt. Eli 5 viikon kestävä moniammatillinen harjoittelu. Ja me ei tehdä enää jaksoja. Mutta sitten seuraava Sotekki-ryhmä tulee. Ja toivottavasti ne ottaa vähän koppia tästä. Ja... No siis ne saa tehdä ihan, ne tekee varmasti sit omanlaisensa siitä. Tehkö minkälaiset tekee. Ja niin, pääsekö vieraaksi? Se on vähän vaikea, en tiedä. Se on heidän seuraavan podcast-tiimiin harkinnan varassa. Kyllä. Asia. Jos me oltaisiin itse tehty lisää jaksoja, niin miksei, mutta totta kai... Miksei, niin, jos olisi ollut tietty semmoinen aihe. Ja... Joo. Kyllä. Mutta yleensä tämä aihe nyt liittyy niinku sosiaali- ja terveysalaan. Niin, terveyteen, hyvinvointiin, liikuntaa, yömässä. Ettei nyt täällä aleta välttämättä purkamaan mitään politiikkaa tai tai mitään muuta ihmejuttuja. Niin, kyllä. Totta. Jaha, ja sitten meillä on seuraava kysymys. Missä meidän 5. kysymys on? Miksi toi menee 4–6? Ja... Se oli 5. kysymys. No, joo, 5. kysymys. Hyvä. Tää on varmaan sulle suunnattu tää kysymys. Ai, mikä se on? Mielipide, Huge L. Joo, loppu vahingossa kamerasta akku, mutta jatketaan siitä, mihin jäätiin. En kyllä nyt muista, mihin jäätiin, koska käytiin Joo, taidettiin jäädä tuohon viimeiseen kysymykseen. Ja mikä se olikaan? Suosittelisitteko podcast-tiimiä seuraaville sotekkilaisille? Kyllä, suosittelin. Muakin oon. Mutta todella, en tiedä huomaako sitä. Niin. Mutta olen siis ujo ihminen. No ei kyllä huomaa. Niin, ei sitä varmaan huomaa. Ehkä mulla on niin kovat muurit tai jotain, mutta siis niinku todella sosiaalisesti jännittynyt ihminen. Silleen niinku pään sisällä ehkä enemmän sitä niinku pelottaa ja sitten mä niinku ehkä esitän jotain, mitä mä... Vähän isompaa ihmistä kuin mitä on. Ai. Niin kuin esitäksä 100 kilosta? En ihan 100 kilosta, mutta ehkä jotain 85 kilosta. Tai että mä olisin ehkä joku 180 senttimetriä pitkä, koska mähän on aika lyhyt, 174. Tai jotain sinne päin. Ei se ole niin lyhyt. Ei, anteeksi, siis ei todellakaan, ei mitään niinku... Eikä sillä pituudella ole mitään väliä, mutta siis niin. Jep, mut joo. Mut kumminkin niinku henkisesti. Joo. Mut suosittelisin, että tässä niinku, tää oli ehkä paras keikka mun mielestä. Kyllä mä oon itse samaa mieltä, että kyllä suosittelen
suosittelen tätä podcast-juttua. Toki alku oli vähän semmoinen vähän pelko, että miten kaikki tää tulee toimimaan. Ja Jep. sillä että... Mut hyvin saatiin yhdessä tehtyä tää homma pakettiin. Ja... Jep. Kyllä. Tää viimeinen jakso tulee olla aika pitkä. Pahoittelut siitä tai hyvittelyt. Tuo oli tosi hauska tehdä tää ja tää meni paljon rennommin. Ja... Meni ihan. Kyllä. Et rohkeasti vaan mukaan, suosittelen paljon. Jep. Just sitä, että ei kannata jännittää liikaa. Ei. Kyllä. Kiitos kaikille meidän kuuntelijoille ja kiitos Aleksandralle. Kiitos. Ihanalle vierallemme ja kauniille Jan-Markukselle ja komeelle Timolle. Kyllä. Ja sitten lopuksi vähän niistä someista. Joo. Tykittele sä vielä siellä. Eikö se ollut palvelukeskus _soteekki? Joo. TikTokissa, Instagramissa, Facebookissa. Tai siellä ei varmaan mitään alaviivaa, mutta Facebookissa. Ja tämän jakson näkee Spotifysta ja YouTubesta. Sitten oli myös blogi. Totta kai. Ja mitä itse asiassa Alexandra on päässyt kirjoittamaan. Millaista se oli muuten? Se oli kyllä tosi kivaa. Itse siis olen aina tykännyt kirjoittaa hirveästi, niin se oli sillä tosi mukavaa puuhaa tosiaan, että se on Soteekin päiväkirjat ja itse asiassa jos fysioterapeutin koulutus ja uramahdollisuudet kiinnostaa, niin siitä on tulossa postaus. No niin, sieltä vaan tsiikailemaan. Kyllä. Vähän jännittää, mitä kirjoitat sinne. No niinpä. Kyllä. Mutta. Joo, ei puhuta enempää. Kiitos paljon. Kiitos paljon. Kiitos. Ole hyvä.